Hetske kiimaan, pakpa ja jäljet kysyvän slime slöpilyrantser, eli toi sanoen slime rantser, ja tähän tuli päivitys, tai muutamankin päivitys parisen päivää sitten, mutta en mä tiedä, mä en sanonut aikaa edes kuvaa tätä, mä ajattelin, että ei tää varmaan tullut mitään uutta, mutta mä rupesin kuulta jo kommentteja, että hei, taisikin sittenkin tulee jotain uutta, että mä en tainnut katsoa patchinoteja tai mitään kovin aktiivisesti, mut joo. Täällä tosiaan on tämä Ukon modeli, jonka mä näin menussakin jo. Tämä on vähän gorillaksen stylilta, että onkohan näillä jotain inspiraation ottoja siltä bändiltä, nimittäin toi näyttää ihan, siis ihan, toi on ihan niinku, voiko sanoa melkein ihan niinku kopio niistä ukoista. Mut joo, me saatiin keisiltä, mä sain keisiltä, kun mä tulin tänne käynnistelemään tätä ja alkulämmittelemään, niin mä sain keisiltä kirjeen. En mä välttämättä halua sulta laulua, kun se on sitä, minä lupaan, että minä laulan sinulle laulun. Onks tää nyt tullut mitään uutta? Nope. Eiks tää oikeesti oo mitään interesting? Keisi, sinun kirjeesi oli aika me. Oh, what? Ahaa, tässä tapahtuu jotain. Eka kertaa keisistä oli jotain hyötyä, jos voi sanoa. Ja joo. Ai nytkö se oikeesti teki mulle laulun? Ahaa. Ja tästä tulee samalla nää tekijöiden nimet ilmeisesti. Tää on niinku joku, I don't know. Aika herttainen laulu. Oi, hune ja slaimi. Todella ihana laulu. Mä ajattelin, että mä varmaan lataan tän jonnekin itselleen, koska I love it. Ja vihdoinkin tämä loppui. Ei siis millään pahalta. Laulu on todella hienoja arttitöitä, mutta meitsi haluaa pelata eikä kuunnella musiikkia. No niin, the adventure continues. Kiitos Casey kauniista laulusta. I love it. Todella ehkeellinen. Minä todellakin tykkäsin siitä ja kiitoksia kovasti, että teit minulle kauniin laulun. Nyt Hobson Twilgergöngö laittoi minulle postia. Hello! 3 salasta vaulttia. Ahaa. Minun täytyy itse löytää ne vaultit. Tänne on tullut mappi myös. Mä kuulin juttua, mä luin juttua ja kuulin juttua ja näkyykö niitä valtteja missään? Mikä tämä on? Kotiteleportti. What is this place? Oi, siinä on tullut uusi paikka näemmä. Mä en tiedä. Mä ajattelin, että mennään tutkimaan jotain paikkaa. Otetaan vaikka viidakko. Mennään vähän. Ai, toi on avattu. Tutkitaan tätä, koska se on, että pitää etsiä ne vaultit, joten let's go! Niitä on 3 yhteensä ja mä haluan löytää edes yhden nyt. Okei, tää on jotain uutta. Täällä on itse asiassa. Löysinkö mä yhden valtin jo? Ei voi olla, että mä löysin yhden valtin. What is this? Okei, mä taisin löytää uuden valtin. Mä vain tipahdan. Okidoki, tää on cool, mutta yksi kysymys. Jos tää vaatii avaimia, mistä mä saan 2 avainta lisää, koska sen ihmetyypin mukaan niitä on 3. Mulla on 1 avain. Mistä mä saan 3. avaimen? Open sesami! Näytä minua, mitä täällä on. Open. Oh my. Tää näyttää kultainen plortti. Mitä mä sain sitä 3? Oi, what? Onko tämä unelmien päivä vai sekaannusten päivä? Minä en osunut siihen. Stop it, paikka! Minun täytyy osua teihin. Älkää hyppikö alas. Mun pitää osua teihin kaikkiin. Tämä on keskittymispeliä. Asu siihen. Minä mun pitää kerätä samalla nämä. Mulla tippuu muuta. Vai tipahda sinne. Mulla tippuu muutama kultaplort. Ei, se karkas. Hei, jee! Mulla tippui muutama tonne. Tuolla on yksi. Niin, alas tippui muutama. Mutta sillä nyt ei mahda oikein mitään. Montako? Oi, kattokaa miten monta mä sain niitä.
Tykkääkö se porkkanasta vai minkä takia nato vain niin monta, kun mä heitin niitä? Oi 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 paikka! Stop it! Paikka! Älä hypi sen yli! Pysy paikallasi! Kiitos! Kylläpäs meni kauan. Mitäs tää näyttää kartalla? Missä mä oon? What is this? Okei, mä en tiedä, mutta kyllä tää on todella sekavaa omalla tavallaan. Oi oi. Tuolla on teleportti ilmeisesti kotiin. Ja täällä on muutama liila podi. Oi oi oi. Mitäs täällä on? Open sesami! Lisää kultaplortteja, voi juku! Tän päivityksen olisi pitänyt olla silloin jo, kun mä tarttin mani. Tosiaan mä tiedän, tarttiks mistä nytte. Voi olla. Open sesami! Oi oi. 100 kultaa, 100 roppisee. Tämä on onnen päivä. Open! Ja open sesami! 100 kaikki kultaiset jutut alas! Onneksi mulla on iso inventori, koska muuten tämä olisi mahdotonta. Open sesami! Melkein unohtui tunnussana. Mä varmaan pääsen tänne uudelleen. Mä luotan siihen, koska mulla ei ole tilaa yksinkertaisesti. Mun pitää käydä kotona nytte edestakaisin. Jos mä pääsekään tänne, niin mä itken. No niin, ne ovat hyvässä tallessa. No niin, ja sitten nämä. Open, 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 open sesami! Antakaa kultaa, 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 kultaa. Oi, tämä näyttää niin mukavalta. Kimmeltäviä asioita. Oi, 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 oi. Ja tosiaan näin, tässä tuli mieleen. Jos joku ei tätä pelatessa tiedä, miten imetään, niin se on hiiren oikea klikki. Ja 60 kultaplorttia. Nice. Mitä muuta täällä näyttäisi olevan, että... Eli täällä sisällä on jotain salatunnelia. No ei oo. Okei. Semmoinen valtti. Jos se mukki on tällaisia, niin I love it. Mut joo. Nyt mä ajattelin, että viedään nämä taas säilöön nämä plortit. Ja sitten jatketaan vähän tutkimista, koska... Mä tiedän, että se kristallikordo on siellä kristallialueella, mutta... Mutta siinä on vaan semmonen probleema, että... Niin no, jos siltä saa avaimen, niin kai me jossain vaiheessa sen posautan, mutta en nyt toistaiseksi. Eli toisin sanoen me happeningi olis mennä tänne. Entäs tämä paikka? Oh my, kaunista. Mennään ainakin tutkiin toi paikka, että mikä ihme se on. Maka ihme se on. Ja sitten pitää myös miettiä sitä, että... Jos mä tarvitsen oikeesti niin muihinkin avaimia, missä on kordoja vielä, joka antaa mulle avaimia, koska mulla ei todellakaan... Mulla ei ole mitään hajua, mistä mä saisin kordoja. Mennään tänne ylös, mä haluan tutkia paikkoja. Huh. No täällä näyttäisi olevan mitään uutta täällä päin. Ehkä mä sitten jatkan matkaa tänne päin, koska täällä on se uusi juttu. Mä näen sen kartasta. Ja mä näen sen itseasiassa näinkin, ilman karttaakin. Hyppää täältä itseasiassa alas. Whee! Hello! Eli täällä näin oli silloin se remontoimme ilmoitus. No eipä ole enää, kun remontoimme on remontoitu. Täällä näin se on! Ja täällä ovi. Pom! Mikäs virka tällä on? Voi vaan rämpätä näitä. Kivaa, hehe. Okidoki. Täällä ei näyttäisi olla mitään tai ketään. Pitää tutkia joka paikka hyvin, koska tää saattaa piltettua kordoja. Ja niitähän metsi tarttee yllin kyllin. Hyvin mielenkiintoisen näköinen alue. Hyvin interesting. Mitäs täällä? Ei mitään kiinnostavaa. What is this? Okidoki, tää näyttää hyvin eriskummallisen oudolta. Voin itse laittaa tän jotain teleportteja tai jotain vastaavaa. Okei, miksi mä haluaisin itse remontoida tätä? Miksi ei tää peli voi antaa mulle tänne jotain teleportteja jonnekin tuntemattomaan? Mä haluaisin tätä, mikä tää on. What is this? Okei, eli se ei mennyt jonnekaan, vaan sen sijaan se rikkoi tämän portaalin. Vai tajusinko mä oikein? Eli... Mikä tän henkinen idea niin kuin on? Hyvin kummallista.
Hyvin kummallista. Entäs me kiivetään tänne ylös? No, ylemmäs me ei taideta päästä. Ei ku hetkonen. Tähän näyttää siltä, kun tää peli sanois mulle, että kiipeä. Kiipeä minua pitkin. Tosin minä mä tästä meen. Se on niin lähellä, mikset voi päästä sinne? Ihan varmana tonne ylös pääsee. Täällä ei muuten vain ole tuollaista kohtaa, että tonne voi kiivetä. Mut siis tuo ylhäällä ei näyttäisi olevan mitään, joten ei sinne varmaan pääse. Aivan sama. No, Mä mietin sitä, että pitäisikö meidän vielä mennä räjäyttämään se meidän ystävä pieni pyöreä sieltä. Se timanttislaimi, koska jos siltä saa avaimen, niin se on iso plussa, koska mä tarvitsen avaimia. Mä oletan kauheasti, että mä tarvitsen avaimia, mutta mä en tiedä yhtään. Eli nyt näiden vekkien kanssa matka olisi kohti sitä kristalligordoa, ja mä tiedän tasan tarkkaan, missä se heppo on. Mun pitää vaan muistaa, mikä teleportti vie mut sinne. Tää oli vaikea muistaa näitä pelin omia teleportteja, että hei, minne tää teleportti vei mut, ja minne tää, ja minne tää, ja minne tää. Eli me ollaan nyt täällä. Täällä on tommonen juttu. What is that? Mikä sinä olet? Hupla! Höplä! Mäpi jutu. Okidoki. Lisää mappi upgradeja. Räjäyttämään pieni pullea ystävä täältä. Missäs täällä olet, bullea ystäväiseni? Minä olen ajatellut ja odotellut sinun saapumista ja tänne on kauan. Tuolla se ei ole, vaikka toi reikä näyttää niin osuvalta, että siellä mä ainakin haluaisin Gordona olla. Mut se Gordo ei ole samaa mieltä kuin meitsi, mutta löytää mitä pääsin. Hei Gordo, yhtikö sä piiloutua multa vai mikä toi liila beba tossa reijässä on? Onks se jumissa siellä? Venttapa mei, minä tulen seivaamaan sinut sieltä kirjaimellisesti. Mä katsoin tuolla jotain uutta, mutta ei se ollutkaan mitään uutta. Eli mitenkö nyt pääsen tuon pikku bolleroisen luokse, joka on kiinni pepustansa täällä? Oi raukkaa, miksi sut on laitettu tänne näin? Oi sepeliiniä. Ota siitä. Miksi et syö näitä? Ei, vekkiä. Eiks tää on vekkiä? Mikä tää on? Se on fruitti. Okei. Okay. Okidoki, mä en ajatu, että se on fruitti. Se näytti vekkiältä. Mikä näistä jättää lemppari? No, posahda, minä seivaan sinut irti siitä. Totesi kaikki tipat tonne alas. Pa-pum! Kaikki tipati alas, siinä avain. Oi, siinä on avain, pois sieltä. Huiii! Mä sain avaimen, hipipurei! Mut sitten taas. Kuka on toinen Gordo, joka mun pitää posauttaa, että mä saan kolmannen avaimen? Onks täällä muka vieläkin jossain Gordo, jota mä en... Mä ajattelin, että tipahdin. Mut Gordo, jota mä en oo muka vielä posauttanut, mä en usko. No eikä, tässä me räjäytettiin se bullero ja... No, meillä on vielä 2 valttia löytämättä, joten... Näitä tulee tulemaan lisää näitä jaksoja ja... Tää on aika lailla tältä erää tässä tämä episodi. Me saatiin vähän kultaplortteja vaikka muille jakaa. Aika nice. Vähän yllättävää sinänsä, että tämä peli yhtäkkiä antaa niitä oikein avokämmenellä, että ota tästä kultaa! Mut joo, toivottavasti tykkäsitte, muistakaa se Mati Näpylää! Ja jos tätä uusi kanavalla, tervetuloa ja muistakaa teki se Mati Näpylää! Ja me nähdään taas ensi videossa episodissa, sitä rätää, moikkaa!